Tässä on tilanne 2000-luvulla. Se katsot, että meni sinne hälytystuoleen. Jos ajatellaan, niin 2000-luvulla niin Helsingin ratapihan ruuhkatunteina 40% tullut lisää liikennettä. Eli vajaan 10 vuoden aikana. Eli tämä junaliikenne on Suomessa nyt saavuttanut selkeän niin kasvun. Oikorata, joka oli ensimmäinen uusi rata Suomessa 30 vuoteen, niin jollain tavalla sai sen, että Itä-Suomesta liikenne kasvoi yli 20%. Tämä junatarjonta on lisätty ja toinen, mikä on lisännyt, on nämä Helsingin seudun kaupunkiradat, jotka on erittäin suosittuja junat täynnä. Ja, tässä on niin kuin kysymys siitä, että meidän täytyy niin kuin varautua siihen. Mä luulen, että ihmiset tulee seuraa fiksummiksi, ettei ne viitti istua autossa, vaan ne mieluummin käyttää junaa ja tekee vaikka töitä siinä samassa ja sitä kautta tulee tänne kaupunkiin. Ja sen takia meidän täytyy tarjota ihmisille tämmöiset hyvät ratkaisut, miten ne pystyy käyttämään joukkoliikennettä. Ja siitä on kysymys. Ei ole kysymys siitä, että me haluttaisiin, että tuohon pitää tehdä jotain, vaan me halutaan tarjota ihmisille hyvät joukkoliikenneratkaisut ja päästä tänne keskustaan. Täällä on tehty isot muutokset, kun tavaraliikenne jää pois täältä keskusta-alueelta ja tuosta Pasilasta ja kaikki se, mitä sen kautta sitten rakentuu. Eli Helsinki ja valtio on tästä aika isot linjaukset, jotka muuttaa koko tämän pääkaupunkiseutua. Tänne vielä yksi juoreksi. Mä voin kysyä ihan Joo, eli semmoinen kysy, että jos tuohon nyt siis tosiaan tulee joku 8 metrin korkune, no se missä ne junat ylipäätään menee, junat menee siinä päällä, niin, niin onko siitä tehty minkäännäköistä arvioa, että niin kuin, mitkä ne meluhaitat on tälle puistolle, että tyyli, että niin onko niin sen jälkeen täällä enää mahdotonta pitää mitään ilmaiskeikkoja tai yhtään mitään? Ja minne menee linnun. Täällä on toinen kysymys putkeen, ja sit hei me päästetään bändi sen jälkeen näitten. Vielä mä haluaisin täsmennystä siihen Pasilan vaihtoasiaan, että kun se on tässä ollut merkittävää, että siitä tulee tässä kustannushyötyanalyysissä siis iso ero siitä, että Pasilassa ei mennä niin kuin nyt, ei mentäisi, jos me tehtäisiin pidempi toinen linjaus, niin että Pasilassa ei mentäisi samassa tasossa olevalla radalle, vaan mentäisi jonnekin syvälle maan alle. Niin mikä se käytännössä se ero yhden matkustajan kohdalla, eli mitä siinä, meneekö sillä niin kuin minuutti enemmän vai mitä siinä tapahtuu, kun se vaihtaa siitä maan tasosta sinne maan alle, jos se olisikin tehty se alppilan asema. Esimerkiksi Berliinissähän tällaisia ratkaisuja on. Se on minuuttiero, mä en tällä hetkellä ihan tarkkaan sitä muista, mutta se menee harvinaisen syvälle ja sitä kautta just sen takia, että se kallio siitä Pasilasta eteenpäin laskee syvälle. Hei, se oli se Joelin kysymys tämä melujuttu, tuossa oli puhetta, että osittain sen uuden radan osalta, niin tuo tulee kevyen liikenteen väylä ylemmäksi, kun se painuu tuonne alemmaksi. Toisessa päässä nousee ylemmäksi, jolloin se tulee vähän lähemmäksi. Ja sitten mitä tuossa katon rataa, niin varmaan jatkosuunnittelun yhteydessä tätä meluasiaa tässä kohtaa tullaan tarkistelemaan tarkemmin, että minkälaisilla melusuojarakenteilla, tuossahan ei nyt semmoisia varsinaisia olekaan, niin saadaan asiaa hoidettua paremmin. Että jos hyvin hoidetaan, niin ei ainakaan tilanne on huonompi. En vielä lupaa, että se on parempikaan, mutta ei huonompi. Tämähän on jatkuvasti suositummaksi kasvava kulttuuripaikka. Niin, onko meillä niinku varaa menettää tätä niinku pelkästään ei. Se työmaan takia? Se työmaakin aiheuttaa ihan varmasti niinku sellaisia, että täällä ei pystytä enää järjestämään kulttuuritapahtumia samalla tavalla. Täällä on varmaan 20 niinku kulttuuritapahtumaa viime kesänä. Tämä on varmaan Helsingin elävin. Tämä on ehdottomasti Helsingin elävin kulttuuripuisto. Ja täällä on eniten musiikkia ja muuta kulttuuria. Täällä on pieniä bändejä ja muuta esiintyy. Joo, saanko sanoa tähän, että se on hyvä sitten, kun olette aktiivisia, niin kerrotte sitten etukäteen, suunnitellaan niitä tapahtumia sopivaan vaiheistukseen. Ja ei sillä hetkellä tarvitse tehdä esimerkiksi kaikista
meluavimpia töitä tuossa vieressä niin, että se häiritsee. No junat, ei, tulee, junat kulkee tota, joka tapauksessa ja se junan meteli sieltä tulee. Mutta mikä tulee työmaan meteliä, niin näitä asioita voidaan varmaan sovittaa yhteen. Nyt, siis nyt viimeinen, absoluuttisesti viimeinen, niin sitten päästään...